Me aloitettaisiin sitten tässä oikeastaan sillä, että missä mennään, millainen lapsi- ja perhelähtöinen kokonaisuus LAPEn muutostyöstä syntyy. Ja tähän keskusteluun oikeastaan johdattelee meidän THL:n Minna Sinkkonen, kehittämispäällikkö, joukkoineen, eli tavallaan sitä kokonaisuutta. Ja sitten meidän hankejohtaja Marja-Kaisa Aula tulee varmaan, kun juna ehtii paikalle taas, niin ja sitten vähän vetää yhteen sitä tuossa vähän myöhemmin. Joo, hyvää huomenta kaikille. Mä oon todellakin Minna Sinkkonen, ja mun tehtävänäni on tänään sitten kellottaa tätä meidän esittelyä, tällaista 9 pitchauksen sarjaa, johon sitten jokaiseen pitchaukseen myös tulee erillinen kommentointi. Et toivon todellakin, että olette aktiivisia, ja samalla kun näitä pitchauksia tässä esitetään ja näitä kommentteja, niin sen lisäksi, että kirjoittelette haasteita tuonne pilveen, niin mietitte jo valmiiksi kysymyksiä ja kommentteja näihin eri esityksiin. Et meillä on näiden pitsausten jälkeen sitten varattuna vielä tunti aikaa, eli aivan runsaasti niin kuin keskusteluun ja kommentointiin, että pystytään sitten yhdessä pohtimaan, että mikä olisi sellainen hyvä tapa jatkaa vielä tämän vuoden aikana ja katsoa ehkä vähän pidemmällekin tulevaisuuteen. Että myös on ihan hyvä, jos saataisiin sellaisiakin kommentteja, että mitä tähän mennessä on jo sellaista hyvää saavutettu, että minkä päälle me pystytään sitten yhdessä jatkossa rakentamaan. Mutta todellakin niin sen pidemmittä puheitta, niin mä pyydän tänne ensimmäisen pitchaajan, joka edustaa perhekeskusta, eli Leena Normia Ahlstenin. Niin ole hyvä. No niin, hei kaikki. Mun nimi on tosiaan Leena Normia Ahlsten, ja mä kerron teille nyt hyvin tiiviisti perhekeskuksen kehittämiskokonaisuudesta. Eli LAPEn muutostyön tuloksena koko maahan syntyy kattava, kaikki lapsiperheet tavoittava perhekeskusverkosto. Perhekeskusverkostoa on kehitetty yhdessä sovittujen kansallisten linjausten mukaisesti. Tässä oheisessa tähtikuviossa näkyy perhekeskuksen tehtävät. Ne näkyy nyt tosi huonosti tuossa, mutta THL:n nettisivuilla ne näkyy sitten paremmin. Perhekeskuksen tehtävänä on muun muassa edistää lasten ja perheiden hyvinvointia ja terveyttä, esimerkiksi vanhemmuutta ja parisuhdetta tukemalla. Perheet saa perhekeskuksesta palveluohjausta, pääsevät hoitoon nopeasti ja tarvittaessa heidän tuen tarpeensa arvioidaan monialaisesti. Vanhempien elämäntilanteeseen liittyviä tuen tarpeita tunnistetaan ja tukea annetaan jo raskauden ajalta lähtien. Varhaisen tukeen ja hoitoon panostamalla lastensuojelun tarvetta pystytään vähitellen kääntämään laskuun ja kustannuksia pystytään sitten hillitsemään. Ja perhetyö on hyvä esimerkki tällaisesta palvelusta. Kohtaamispaikkojen toiminta on myös osoittautunut tarpeelliseksi, koska niiden tarjoama vertaistuki perheille ja myös tuki maahanmuuttajaperheille on hyvin tärkeää. Näitä monia perhekeskuksen tehtäviä toteuttaa laaja palveluverkosto. Se kuva näkyy myös työssä, tuo kaarikuva. Siihen kuuluvat maakunnan lapsiperheiden sosiaali- ja terveyspalvelut, kuntien palvelut sekä järjestöjen että seurakuntien palvelut ja toiminnot. Ja toimialojen ja palvelujen välisistä yhteistyörakenteista ja käytännöistä sopimisen tuloksena esimerkiksi sote-palveluissa ja varhaiskasvatuksessa on yhteisesti sovitut toimintatavat. Lastenpalveluissa sekä erityisen ja vaativan tason palvelut että myös aikuisten perus- ja erityispalvelut toimivat yhteen lasten peruspalveluiden kanssa. Kaikki perhekeskukseen kuuluvat palvelut ja toiminnot on verkostoitu ja yhteensovitettu lapsiperheitä palvelevaksi ja nimenomaisesti lähipalveluperiaatteella toimivaksi kokonaisuudeksi. Erityisesti tässä kehittämistyössä on panostettu johtamis- ja koordinointiratkaisujen etsimiseen sekä osaamisen vahvistamiseen. Perhekeskuksen johtamisessa tarvitaan sekä verkosto- että linjajohtamista. Lisäksi maakunnissa on sovittu, kuinka perhekeskukset, niiden toimipisteet sekä kohtaamispaikat asemoidaan maakunnan alueella. Tässä diassa näkyy esimerkkinä Pohjois-Savon karttaharjoituksena syntynyt suunnitelma perhekeskusalueista. No siinä nuo kolmiot kertoo, että perhekeskus ei ole vain yksi talo, vaikka virheellisesti niin monesti vielä luullaankin. Selvää kuitenkin on, että verkoston toimijat tarvitsevat myös niitä yhteisiä tiloja, jotta verkoston toiminta on tehokasta. Uudet perhekeskukset toimivat lapsi- ja perhelähtöisesti. Tämä muutos on edellyttänyt toimintakulttuurin uudistamista LAPEn toimintaperiaatteiden mukaisesti.
Välttämätöntä on ollut, että lapset, nuoret ja perheet ovat olleet mukana tässä kehittämistyössä alusta saakka, ja heiltä on saatu myös palautetta pitkin matkaa. Perhekeskuksen tehtävät on pääsääntöisesti lakisääteisiä, ja monet lait tukevatkin eri toimijoiden välistä yhteistyötä. Sote-uudistukseen on myös valmistauduttu ja siihen liittyvän lainsäädännön toimeenpanoon. Sote-uudistuksen myötä perhekeskuksen palvelut tuotetaan monituottajamallin mukaisesti. Ja yhteiskehittämisen periaate on tässä ollut koko ajan mukana, eli kaikki maakunnat on mukana yhdyshenkilöverkostossa ja työpajoissa. Mutta perhekeskustoimintaa on kuitenkin kehitettävä myös jatkossa, ja siksi tarvitaankin kehittämisen ja arvioinnin rakenteet kaikkiin maakuntiin. Tällä hetkellä huhtikuussa on perustettu suunnitteilla tai pilotteina yli 70 perhekeskusta, ja kohtaamispaikkoja on arviolta satoja. Kyseessä on hyvin laaja kokonaisuus, joka ei valmistu muutamassa vuodessa. Joo, kiitos. Kiitoksia, Leena. Leena, ja meillä on täällä kommentoimassa sitten THL:stä Jukka Mäkelä, muut erityispalvelut. Joo. Kiitos, Leena, kiitos perhekeskusporukka. Haluan nostaa muutaman asian tästä esiin, josta yksi on perheiden hyvinvointia ja terveyttä edistetään vanhemmuutta ja parisuhdetta tukemalla. Ja tämä on sellainen ydinasia, jossa perhekeskukset tulevat muodostamaan ihan uudenlaisen perustan meille, ei ainoastaan niin kuin perustasolla tukea, vaan myöskin antaa tarvittavaa tukea vanhemmuudelle silloin, kun lapsi tai vanhemmat ovat erityispalveluissa. Eli tämä mahdollisuus, johon viittasitte tässä, että perhekeskusta tukee erityispalveluiden konsultoiva työ, niin vastaavalla tavalla perhekeskukset tulevat tukemaan erityispalveluita sillä, että niin kuin ne perheet, jotka tarvitsevat jossain vaiheessa jonkunlaista erityispalvelua, niin koko ajan tulevat saamaan sitä tarvitsemansa perustason tukea perhekeskuksista. Tämä niin kuin molempiin suuntiin menevä konsultaatio ja tuki on nyt keskeinen uusi asia, jota perhekeskukset voivat tuoda, koska ne tulevat muodostamaan sen niin kuin selkeän ja niin kuin tavallaan identiteetiltään jäsentyneen tavan ymmärtää perheen tilanteen kokonaisuus. Täällä viitattiin myös tarvittaessa monialaiseen arviointiin, ja se on toinen asia, jossa korostuu se, että tarvitaan nimenomaan arviointitapaa, jolla perheet ovat mukana itse arvioimassa ja itse kantamassa sitä tietoa eteenpäin, erityisesti esimerkiksi maahanmuuttajaperheille, jotka täällä korostuvat. Sen takia toivon, että tähän seurakuntien lisäksi otetaan myös niin kuin tietoisesti yhteys muihin uskonnollisiin yhteisöihin. Joo, hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia, Jukka. Ja seuraavaksi pitchaamaan tulee Marke Hietanen Peltola tuolta Vaka-koulusta, ja kommentoimassa on Kati Honkanen. Olkaa hyvä. Varhaiskasvatus, koulu ja oppilaitos kehittämiskokonaisuudessa kehitetään näiden lasten kehitysympäristöjen toimintakulttuuria siten, että lapset voisi entistä paremmin. Ja se tehdään vaikuttamalla siihen kehitysympäristön, siihen koko yhteisöön, ja lisäksi tämmöisiä yksilökohtaisia tukimuotoja ja palveluja kehitetään. Yhteisöjä kehitetään sellaiseen suuntaan, että ne aina edistää ja tukee sitä hyvinvointia, eikä koskaan aiheuta sitä pahoinvointia tai lisää jo muuten olemassa olevaa huonovointisuutta. Yhteisöllistä kehittämistyötä tehdään useissa eri teemassa, ja osa niistä yhdistyy jo aikaisemmin aloitettuun ja OKM:ssä käynnistettyyn kehittämiseen tai opetus- ja kulttuuriministeriön muihin kärkihankkeisiin. Harrastustoimintaa tuetaan, pyritään tämmöiseen harrastustakuuseen, ja peruskoululaisille tarjotaan koulussa mahdollisuuksia harrastaa iltapäivällä. Ministeriöt on tehnyt yhteisen lupauksen liikkuvasta lapsuudesta, ja liikkuva kouluohjelma jatkuu aktiivisesti monissa kouluissa ja vahvistuu edelleen. Kiusaamisen ja häirinnän ehkäisyä, siihen puuttumista ja kiusaamiseen jollakin lailla osallisena tai kohteena olleiden hoitoa ja tukeen on kiinnitetty viime aikoina paljon huomiota, ja vastaa valmistunut työryhmän
esitykset kehittämisehdotuksiksi ja niitä tällä hetkellä pohditaan niiden käynnistymistä. Opiskeluhuoltoryhmille ollaan laatimassa tämmöistä ihan konkreettista kansallista hyvää toimintamallia, jotta se opiskeluhuolto toteutuisi yhtenäisesti kaikilla kouluilla ympäri Suomen. Se tarkoittaa sitä, että pyrkimyksenä on se, että työ entistä, niin kun, on entistä suunnitelmallisempaa, perustuu tietoon ja työtä arvioidaan myös jatkuvasti. Yksilökohtaista tukea kehitetään siten, että lapset, nuoret ja vanhemmat vahvistuvat itse hyvinvointiosaamisessaan ja saa tarpeen mukaiset palvelun ja avun oikea-aikaisesti ja sellaista apua, kun he tarvitsevat ja haluavat ottaa vastaan. Muun muassa mietitään, miten ne palvelut tarjotaan yhtenä kokonaisuutena. Opiskeluhuollon sisällähän on aivan kokonainen palvelujärjestelmä, joka jo aiheuttaa monta kertaa sekannusta ja tehottomuutta ja palveluiden hankalaa saantia. Lisäksi tehdään ohjeistusta siitä, että miten sitä lapsi- ja nuorisolähtöisyyttä ja myös vanhempien tukemista toteutetaan siellä oppilaitosten arjessa. Haetaan tämmöisiä työmuotoja, missä vanhemmat ja lapset on itse vahvasti osallisena kaikissa prosessin vaiheissa. Aina siitä lähtien, kun tunnistetaan huolta, arvioidaan sitä, pohditaan, mitä tukea tarvitaan ja seurataan tilannetta. Mihin vielä pitää ehtiä kiinnittää huomiota, mitä vielä pitää tehdä, niin ehkä tärkeimpänä asiana tässä kehittämiskokonaisuudessa nousee se, että miten erityispalvelut ja opiskeluhuolto saataisiin toimimaan entistä paremmin yhdessä. Siinä riittää vielä kehitettävää. Että miten erityispalvelujen tarjoama tuki jalkautuu varhaiskasvatuksen kouluun ja oppilaitoksiin, ja toisaalta miten siellä erityispalveluissa osataan hyödyntää siellä oppilaitoksissa jo tehtyä monialaista työtä. Ja tulee tarkentaa sitä, että mitä on erityispalvelujen koulun kanssa tekemä yhteistyö. Kenen kanssa sitä oikeasti tehdään silloin, ja miten huolehditaan siitä, että kun on yksi koulun edustaja jossakin prosessissa mukana, niin se tieto ja tuki kuitenkin toteutuu sillä lailla, että kaikki siellä koulussa tukee lasta. Kiitos, Marke. Yhtenä tämän kehittämiskokonaisuuden tavoitteena on ollut seuraava. Kaikki esiopetuksen, koulun ja oppilaitosten aikuiset ovat sitoutuneet yhteisölliseen opiskeluhuoltotyöhön, varhaiskasvatuksessa hyvinvointityöhön. Jossakin yhteyksissä on nostettu esiin sitä, että yhteistä näkemystä on ollut vaikea löytää sote- ja koulutoimijoiden väen kesken. Ja samanaikaisesti LAPEA on myös kritisoitu jossakin yhteydessä liiallisesta keskittymisestä verkostoihin ja keskustelufoorumeiden luomiseen. Mä oikeastaan heitänkin koko LAPEA:lle pohdittavaksi, että onko esimerkiksi tämä edellä mainittu tavoite, niin onko se edistynyt näiden LAPEN erilaisten foorumeiden ja minkä kautta on luotu kohtaamisia ja dialogia erilaisten toimijoiden välille? Ja millaisia kehittämisaskeleita pystytte tunnistamaan tämän kuluneen LAPE-ohjelman aikana ja entäs haasteita? Ja on tietysti kovin suotavaakin, että taputetaan, mutta nyt ollaan päästy näin pitkälle ja sitten seuraavaksi meille tulee kertomaan muista erityispalveluista Reima Santala ja kommentoimassa on sitten Vakakoulusta Eeva Autio. Olkaa hyvät. No niin, tämä LAPE-juna on ollut liikkeellä jo muutaman vuoden. Arja tuossa avauspuheenvuorossaan toi esiin, että sieltä 2013 ainakin lähtee näiden periaatteiden mukaista toimintaa. Ja jotenkin kun mä olen hypännyt tähän THL-junaan mukaan nyt sitten tämän vuoden puolella, niin on tuntunut, että aika kovaa mennään. Ja nämä erityispalvelut ehkä tulee siellä jossain viimeisessä vaunussa.
että tässä on keskitytty paljon niihin osa-alueisiin, jossa tehdään uutta, jossa on kehittämistarpeita ollut. Eli perustasolle on kehitetty sitä perhekeskustoimintamallia. Toisaalta sitten kuulette hetken päästä osaamis- ja tukikeskuksista, eli sinne vaativalle erityistasolle on tehty tämmöistä konseptointia. Ja erityistasolla on ansiokkaasti kehitetty lastensuojelua ja sen prosesseja. Mitä sitten nämä muut erityispalvelut? Erikoissairaanhoito on keskeistä. Siellä lastenpsykiatria, nuorisopsykiatria, somaattinen erikoissairaanhoito, myös pediatria, lastentaudit, lasten neurologia ja myös lasten kirurgia. Erityispalveluihin myös voidaan lukea vammaispalveluita ja kuntouttamispalveluita ja niin edelleen. Ja näissä on paljon jo hyvin toimivaa, mutta miten ne integroituvat ja kytkeytyvät tähän LAPEen? Mikä näiden erityistason palveluiden rooli on tässä LAPEssa? Mitkä on niiden tehtävät? Miten ne tukevat perustasoa? Miten ne työskentelevät yhdessä lastensuojelun ja OT-keskusten kanssa? Miten ne integroituvat tähän palvelukokonaisuuteen? Miten ne hitsautuvat sujuvaan yhteistyöhön, että lapsen tarvitsemat palvelut toimisivat saumattomasti ja että toimitaan lapsi- ja perhelähtöisesti, että lapsen oikeudet toteutuvat? Koska tämä erityispalveluiden kenttä on laaja, tavoitteet on suuria, eikä aikaa ole paljon, vaikka LAPE jatkuukin tämän vuoden lopussa tai jälkeen, niin kuin Hanne toi tässä esiin, että LAPE ei lopu, mutta tämä hankeaika ehkä nyt loppuu tämän vuoden aikana. Mitä tämän vuoden aikana nyt sitten vielä voidaan saada aikaan? Ja työryhmässä ollaan keskitytty nyt sitten kaikkein olennaisimpiin asioihin ja otettu vähän tästä reformaatiosta mallia ja keskitytty kevään aikana sorvaamaan teesejä. Eli keskeiset asiat esitetään lyhyesti kiteytettynä ja toivotaan, että ne teesit toimisivat sitten apuna siellä maakunnissa sote-valmistelun tukena. Ja jotain keskeistä siitä, että nämä lasten, nuorten ja perheiden palvelujärjestelmää tulee kehittää kokonaisuutena. Se on ehkä semmoinen pääteesi. Ja myös se, että sitä tulee johtaa kokonaisuutena. Ja sen kaikki osat toimivat LAPE-periaatteiden mukaan. Ja nämä maakunnissa LAPE-palvelut linkittyvät sitten sinne kuntiin myös ja sinne varhaiskasvatuksen, koulujen ja oppilaitosten tueksi ja toiminta sujuvasti siellä yhteydessä. Syksyn aikana on tarkoitus saada aikaan sitten laajempi käsikirja, jossa nämä teesit vielä avataan ja selitetään ja perustellaan tarkemmin. Mitä tämä kuva kertoo nyt sitten tästä kehittämisen vaiheesta? Mulle tästä kuvasta kiinnittää huomiota tuo punapuseroinen poika, että onko tämä nyt vähän tämmöinen erityispalveluosio tässä kokonaisuudessa. Et siellä vasemmalla on aika kivan näköisiä ilmeitä ja on tuota, ehkä siellä perhekeskus ja lastensuojelu toimivatkin jo yhdessä ja heillä on yhteinen ajatus ja heillä näyttää olevan aika mukavaakin. Oikealla sitten tuo poika, onko se sitten tämä OT-keskus, joka odottaa, että on valmiina vetämään letkaa eteenpäin. Et miten tämä punapuseroinen tässä nyt saadaan leikkiin mukaan toimimaan samaan suuntaan joustavasti ja lapsilähtöisesti ja perhekeskeisesti niin, että kaikki lapsen oikeudet toteutuvat. Joo, kiitos. Tämä mikrofoni on päällä. Joo, kiitos Reima tuosta sinun esityksestä. Ja minulla on muutama sellainen ajatus, mikä nousi esille, niin kerroit ja monessa muussakin
yhteydessä on puhuttu siitä, että erityispalvelut integroituu muihin lasten ja perheiden palveluihin, niin jäin pohtimaan vähän tuota integraatioa ja mitä sillä niin kuin tarkoitetaan. Niin jos ajatellaan, me ymmärretään varmaan se, että integraatio edellyttää jonkunnäköistä yhteyttä. Perustaso- ja erityistasojen palvelujen välillä pitäisi olla jonkunnäköinen yhteys. Integraatio tarkoittaa silloin tavallaan kahden erillisen kokonaisuuden yhdistämistä yhdeksi kokonaisuudeksi. Niin onko siitä nyt ollut tässä kysymys ja olemmeko me sitä pystyneet nyt sitten vahvistamaan näissä tässä meidän muutosohjelman aikana? Semmoisen ajatuksen nostan tässä esille, mitä toitkin hyvin ja pohditaan. Ja toinen mikä jää mieleen ja olen pohtinut ja toivon, että tekin sitä pohditte, olette varmaan miettineet, että toit esityksessä esille, että miten muut erityispalvelut, joita tässä luettelit, niin tukee sitä perustasoa. Nyt mä jotenkin niin kuin heittäisin tämän asian niin kuin myös toisinpäin, että miten se perustaso, varhaiskasvatus, koulu, oppilaitos, lasten ja nuoren hyvinvoinnin tukena, miten se tukee erityispalveluja. Ja miten silloin, kun nämä tukevat toinen toisiaan ja asia ymmärretään, niin silloin on kysymys siitä integraatiosta, jota kohti nyt tavoitellaan. Kiitos. Joo, kiitoksia. Seuraavaksi sitten tulee kertomaan lastensuojelusta Päivi Petrelius ja kommentoimassa on sitten Katja Sankalahti, luo luottamusta kokonaisuudesta. Olkaa hyvät. Myös Pia Eriksson tulee esiintymään, anteeksi. No niin, osana erityis- ja vaativan tason palveluita lastensuojelun avo- ja sijaishuoltoa kehitetään myös sisällöllisesti. Päätavoitteena kehittämisessä on lastensuojelupalveluiden laadun vahvistaminen ja yhdenvertaisten palvelujen tarjoaminen. Samalla lasten oikeusturvaa vahvistetaan ja lastensuojelua avataan monitoimijaisemmaksi yhteiseksi työksi. Tärkeä painopisteen muutos on ollut asiantuntijavallan purkaminen ja asiakkaiden osallisuuden vahvistaminen niin asiakastyössä kuin kokemusasiantuntijarakenteiden luomisessa. Näiden tavoitteiden saavuttamiseksi luodut keinot ovat olleet moninaiset. Tärkeää on ollut moniäänisyyden varmistamisen ja tutkimusperustaisuuden vahvistaminen. Tutkimuksen avulla rakennamme tietopohjaa sijoitettujen lasten hyvinvoinnista ja palvelukokemuksista sekä lastensuojelun systeemisen toimintamallin implementoinnista ja vaikuttavuudesta. Yhteiskehittämispäivien avulla olemme luoneet rakennetta tutkimusperustaiselle ja moniääniselle kehittämiselle jatkossa. Sisällöllisten kehittämissuuntien kuvaaminen ja mallintaminen on aloitettu tutkimuskatsauksilla. Sen jälkeen lastensuojelun mallinnukset viidestä kehittämiskokonaisuudesta on tuotettu maakuntien tueksi ja ohjenuoraksi kehittämistyöhön. Mallinnusten eteenpäin kehittämiseksi sisällöllisen tuen ja vertaisoppimisen foorumeiksi on luotu yhteiskehittämispäivät. Yhdessä valtakunnallisen kehittäjäverkoston kanssa nämä luovat perustan koordinoidulle kehittämistyölle sekä kansallisella että alueellisella tasolla. Lastensuojelun systeemistä toimintamallia pilotoidaan noin 50 lastensuojelun tiimissä. Tämän tueksi on toteutettu muun muassa kaksi systeemisen toimintamallin kouluttajakoulutusta sekä työpajoja esimiesten tueksi. Perhetyötä ja kuntoutusta ollaan maakunnissa jäsentämässä ja kehittämässä monitoimijaisemmaksi. Laitoshoidon suhteissa ja arjessa rakentuvaa lasten ja nuorten hyvinvointia tukevaa mallia kokeillaan ja kehitetään edelleen 12 maakunnassa. Lastensuojelun perhehoidon yksilöllisiin tarpeisiin vastaavaa tuki- ja järjestämiskokonaisuutta ollaan samaten viemässä eteenpäin 12 maakunnassa. Sijaishuollon kansallisia laatukriteerejä ollaan määrittelemässä erityisesti sijaishuollon ohjauksen ja valvonnan tueksi. Kaikkia näitä lastensuojelun kehittämiskokonaisuuksia ja pilotteja arvioidaan kansallisesti vielä tämän vuoden aikana. Ja sitten kerron muutamalla sanalla siitä, mitä olemme saavuttaneet.
Isoin saavutus on varmaan se, että kansallinen konsensus siitä, mitä on laadukas lastensuojelu ja minkälaisin keinoin sitä voidaan vahvistaa, on selkiytynyt. Iso saavutus on mielestäni myös se, että meille on muodostunut tämmöinen kansallinen lastensuojelun kehittäjien moniääninen verkosto, jossa on mukana niin tutkijoita, ammattilaisia kuin asiakkaiden ääntä edustavia kokemusasiantuntijoitakin. Sitten mun mielestä on hyvä saavutus se, että me ollaan näitä verkostoja luomalla saatu maakuntien ammattilaisten osaaminen laajasti käyttöön tässä lastensuojelun kehittämistyössä ihan sieltä alkuvaiheesta alkaen. Ja ollaan saatu luotua rakenteita kokemusasiantuntijuudelle. Mutta haasteitakin meillä on. Niitä on paljon, mutta mä nostan vaan nyt kaksi sellaista ajankohtaisinta meitä mietityttävää haastetta. Me ollaan tässä LAPEn aikana jotenkin todettu varmaan monissakin LAPE-osioissa, että ammatillisten toimintakulttuurien erot on näkyneet vahvasti tässä kehittämistyön aikana, ja välillä se on näyttäytynyt sellaisena vaikeutena löytää yhteinen aaltopituus kehittämistyössä ja tavoitteen asettelussa. Siinä on edistytty, mutta jatkossa joudutaan varmaan vielä etsimään käytännössä toimivia keinoja siihen, että miten se lapsi- ja perhekohtainen yhteinen työskentely parhaiten sujuu ja millaisia periaatteita siinä tarvitaan. Toinen haaste liittyy kehittämistyössä rakentuneiden toimintamallien konkretisoitumiseen sitten sote-toimintana. Eli kyllä nämä siltausasiat on meillä kovasti mielessä. Kehitettyjen toimintamallien leviäminen ja juurtuminen ei tule tapahtumaan itsestään, vaan edellyttää uudenlaista kokonaisvastuullista ja uudistuksiin sitoutuvaa johtamista. Ja kaikkein vaikeimmassa asemassa elävien lasten palveluissa integraatio on ihan erityinen johtamisen haaste. Miten siellä päästään systeemiseen kokonaisvaltaiseen ajatteluun ja johtamiseen? Yhteisten työvälineiden kehittäminen ja käyttöönotto on todella tärkeää, ja se, mitä me todella toivotaan lastensuojelun ja lapsiperheiden sosiaalihuollon suunnalla, on, että myös tämän alueen tutkimukselle ja kehittämiselle saataisiin rakennettua sotessa pysyvät rakenteet. Kiitos. Kiitos Pia ja Päivi. Tuli oikein niin kuin sellainen huikea olo, että vau, mitä kaikkea on tehty ja mitä vielä on edessä. Mutta siis lyhyesti, jos kommentoin tuosta, että mitä mulle jäi niin kuin päällimmäisenä mieleen, niin on todella upeaa kuulla, että miten on kansallisella tasolla saatu sellainen yhteinen kehittämisrakenne monitoimijaisesti lastensuojeluun, ja että kaikki pohjautuu tutkimusperustaan tietoon. Näin ollen niin kuin se on aina perusteltavissa ja tiedetään, miksi tehdään mitäkin. Ja tämä monitoimijaisuushan on kaikille LAPE-osa-alueille yhteinen ja yhdistävä asia, ja siksi siitä on noussut sellainen oikeastaan niin kuin integraation tekijä oikein konkreettisen käytännön toiminnan kautta. Ja sitten tuosta haasteesta, kun sanoitte, Päivi, että ammatillisten toimintakulttuurien erot on, niin kuin koette, että on haasteena. Ja tässä kohtaa mulla tulee itselläni mieleen viime, olisiko ollut LAPE-konferenssista, Arto Haveria Tampereen yliopistosta siteerattiin tässä, että silloin kun lapsi ja perhe nostetaan tähän etualalle, niin yhteistyön haaste poistuu. Että tässähän meillä on välineenä nimenomaan asiakkaan kohtaamiseen ja yhteistyöhön, niin muun muassa luo luottamusta, suojele lasta, verkkokoulutus ja opas tähän toimintakulttuurin muutoksen tueksi. Hienoa. Joo, kiitoksia. Ja seuraavaksi tulee sitten pitchaamaan lapsivaikutuksista, lapsibudjetoinnista ja lapsiystävällisestä hallinnosta Kati Honkanen, ja kommentoimassa on Suvi Savola OT-keskuksesta. Nyt siirrytään toimintakulttuurin muutoksen kokonaisuuteen, jossa on useampi kehittämiskokonaisuus, ja kehittämistä tapahtuu sekä kansallisella tasolla ja siellä maakuntatasolla. Ja nyt nämä seuraavat neljä lyhyttä puheenvuoroa, mitä tästä tulee, niin liittyy kaiken kaikkiaan tähän toimintakulttuurin muutokseen. Ja ensimmäisenä lyhyesti, millaisia asioita on saavutettu lapsivaikutusten arvioinnin, lapsibudjetoinnin, lapsiystävällisen hallinnon kokonaisuudessa? Lapsivaikutusten arvioinnin mallit on syntymässä kehittämistyön tuloksena, ja käyttöönottoa harjoitellaan pilotointien kautta. Kokemusten jakamisella erilaisilla foorumeilla on pyritty madaltamaan kynnystä lapsivaikutusten arvioinnin käyttöönottoon. Ja toimeenpanon tuessa on korostettu sitä maakuntiin jalkautuvaa tukea
erilaisten maakunnallisten koulutusten ja valmennusten ja työpajojen lisäksi on annettu ihan sitten pilottikohtaista tukea. Ja lisäksi on työstetty ohjeistusmateriaali lapsivaikutusten arvioinnin tekemiseksi, joka valmistuu tänä keväänä. Ja parhaillaan ollaan lisäksi tekemässä otospohjaista selvitystä lapsivaikutusten arviointien tilasta osana päätöksentekoa. No, lapsibudjetoinnin tavoitteista, ne on toteutumassa pieniltä osin. Ohjelmassa on luotu lapsilähtöiseen budjetointiin välineitä lähinnä sitä kautta, että on hyödynnetty Oulussa ja Pohjois-Pohjanmaalla tehtyä kehittämistyötä. Lapsiystävällisen toimintakulttuurin kokonaisuuksia on kaiken kaikkiaan edistetty muun muassa lisäämällä tietoisuutta lapsen oikeuksista. Ja Suomen UNICEF on tehnyt kehittämisyhteistyötä 6 maakunnan kanssa ja työstänyt ohjeistusta lapsen oikeusperustaisen maakunnan hallintoon. Toimintakulttuurin muutoksen kehittämiskokonaisuuksissa on tehty erittäin hyvää yhteistyötä eri toimijoiden välillä, kuten järjestöjen ja seurakuntien, ja tämä vahva yhteistyö onkin ollut tärkeä voimavara näiden kokonaisuuksien edistämisessä. No, entä millaisia sitten on ollut keskeiset haasteet? Niin ainakin lapsivaikutusten arviointien käynnistäminen on ollut odotettua vaikeampaa ja ehkä hitaampaa, ja sen takia näiden koulutusten ja työpajojen lisäksi onkin sitten haluttu kohdistaa myös siihen pilotointien toteutukseen sitä tukea. Lapsibudjetoinnin kehittämistyöhön vaikuttaa voimakkaasti valtakunnan tasolla tehtävä muun muassa kustannusten seurantaan liittyvä valmistelu ja esimerkiksi maakuntien JHS-palveluluokitustyö ja sen aikataulu. Nämä kehittämishankkeiden erivaiheiset aikataulut ei ole tukenut LAPEn lapsibudjetoinnin käynnistymistä. Ja voidaan sanoa, että toimeenpanon sisällöllinen tuki ei ole ollut kaikilta osin ollenkaan riittävää tässä lapsibudjetoinnin osalta. Asia on kuitenkin esimerkiksi yritetty ratkaista hakemalla lapsibudjetoinnin asiantuntijoita maakuntiin jalkautuvaa, mutta oikeastaan ollaan pystytty ja onneksi saatu lähinnä oululaisten ja pohjois-pohjanmaalaisten tukea jalkautumaan muihin maakuntiin. Lapsiystävällisen toimintakulttuurin osalta tavoitteena oli muun muassa laatia ohjeistus ja valmennus lapsen oikeusperustaiseen toimintakulttuuriin niin valtiohallintoon, maakuntahallintoon kuin kuntien käyttöön. Ja ohjeistus syntyykin maakuntahallinnon tasolle, jota joiltakin osin voineen soveltaa kunnissa ja valtiohallinnon tasolla. Suunniteltua ministeriötason koulutusta ei ole kuitenkaan hankkeen aikana pystytty toteuttamaan. Mihin sitten pitää jatkossa kiinnittää huomiota, niin erityisesti maakunta- ja sote-uudistukseen kiinnittymiseen, mitä on toki koko ohjelman ajan tehtykin. Lapsiystävällisen maakunnan ohjeistuksella on pyritty muun muassa tukemaan sitä, että maakuntastrategioissa ja muissa keskeisissä asiakirjoissa huomioidaan lapset, nuoret ja perheet. Ja tällä hetkellä ollaan vielä vaiheessa, jossa lapsivaikutusten arviointien tekemistä harjoitellaan ja muun muassa lasten ja nuorten osallisuuden ja osallistamisen osalta on iso toimintakulttuurin muutoksen työ vielä käynnissä. Ja viimeisenä kommenttina, vaikka lapsibudjetoinnin hankekokonaisuus on edennyt hitaammin kuin projektisuunnitelmassa on ollut, niin pystytään kuitenkin edelleen luomaan edellytyksiä sille tämän ohjelman aikana, että lapsibudjetoinnin budjettianalyysi pystytään ottaa käyttöön tulevaisuudessa. Hyvä. Kiitoksia. Kiitos Kati puheenvuorosta. Mä jäin miettimään tuota osallisuutta. Osallisuushan on, tai sanotaan, että toimintakulttuuri ylipäätään on silleen, niin kuin historiallisesti ja kulttuurillisesti yhteisiä muodostavia toimintatapaa. Ja sitten siellä on arvot taustalla ja sitten sitä muokkaa sitä meidän toimintakulttuuria sekä meidän tiedostamat ja tiedostamattomat tekijät. Ja sitten kun sä kerroit, että nuorten ja lasten osallisuus on nyt semmoinen iso meneillään oleva toimintakulttuurin muutos, ja että siinä on ollut ilmeisesti vähän hankaluuksia saada sitä käynnistymään, niin vaikka ilmeisesti tässä LAPEn aikana kumminkin ollaan saatu sen osilta myös asiaa vietyä eteenpäin, niin ihan yhteiseen mietintään mä vaan tätä ajattelin, että miksihän semmoinen lasten ja nuorten osallisuus on niin iso juttu, ja mitkä on ne suurimmat esteet ylipäätään, että miksi semmoinen asia ei voisi toteutua. Kiitoksia. Joo, kiitoksia.
tästä esityksestä. Ja seuraavaksi Katja Sankalahti tulee kertomaan meille perheystävällisistä työpaikoista ja kommentoimassa on sitten Päivi Petrelius lastensuojelun puolelta. Kiitoksia. En tiedä, siis tiedän, että on vahinko, mutta jos ihmettelette, niin tuolla nyt perheystävälliset työpaikkatoimintaan ole omaa palluraa, ja tämä selvisi tänä aamuna, mutta älkää antako sen häiritä, minäkään en anna. Tämä on siltikin, vaikka se pallura puuttuu, niin tämä on aivan yhtä oleellinen osa toimintakulttuurin muutosta kuin kaikki se, mitä Lapessa tehdään. Perheystävälliset työpaikat, toiminta on nimenomaan kulttuurimuutoksen välinettä. Ja mä näen sen sillä tavalla, että se on varhaista tukemista. Ja nimenomaan se, että millä tavalla sovitetaan työ ja muu elämä hyvin yhteen. Perheystävällisen työpaikkatoiminnan näkökulmasta perheen niin kun määritelmä on laajempi. Eli siellä on myös niin kun, siis ihan katsottu, että se on kokonaisuudessaan muun elämän yhteensovittaminen. Yhteistyössä tässä osiossa on vahvasti STM, Työterveyslaitos, Väestöliitto, Kuntatyönantajat ja THL. Maakunnissa on tehty hyvin erillä tavalla ja eri kohdissa asioita, ja he ovat käyttäneet vapaasti itse valitsemiaan niin kuin erilaisia välineitä perheystävällisyyden edistämiseksi. Mitä perheystävällisyys antaa yksilöille ja perheille? No, sen on tutkittu, että se vähentää stressiä ja muuta psykososiaalista kuormitusta, ja sitten kun aina ne ei ole mitään semmoisia, että one size fit all, vaan se on kaikille on yksilölliset suunnitelmat, että katsotaan, mikä toimii kenellekin. Tietyt asiat on yhdenvertaiset, oikeudenmukaiset ja tasapuoliset, ja sitten vielä räätälöidään niitä yksilöiden mukaan. Työpaikoille, mitä se on merkinnyt, sairaspoissaolot vähenee, työtyytyväisyys lisääntyy ja sitten työpaikan houkuttelevuus kasvaa. Ja maakunnassa se lisää elinvoimaisuutta. Mikä minua erityisesti ilahduttaa, niin pääsääntöisesti kaikissa maakunnissa, jotka tässä pilotoinnissa on ollut mukana, siellä on siis 6 maakuntaa, Pohjois-Pohjanmaa, Keski-Pohjanmaa, Etelä-Pohjanmaa, Satakunta, Keski-Suomi ja Päijät-Häme, niin kaikissa ollaan niissä työpaikoissa, jotka on mukana, noin 63, niin lähdetty henkilöstökyselystä liikkeelle. Eli on aidosti haluttu selkeyttää sitä, että miten henkilöstö itse kokee ja mitä toivoo ja tarvii. Ja sille perustelussa siellä on erilaisia esimiesvalmennuksia ja maakunnissa on järjestetty verkostomaista yhteistyötä. Valtakunnallinen toimeenpanon tuki on sitten taas tällainen Kunteko 2020 verkoston kanssa yhteistyössä toteutettu kehittämisverkosto, joka on siis käynnissä tällä hetkellä, ja se toteutetaan Puimala tyylisesti. Työpaikat on hyvin erilaisia, siellä on alle 10 henkilön työpaikkoja ja aina sinne 8000 saakka. Ja voitte kuvitella, kuinka erilaista toimintaa siellä on. Ja näitä kokemuksia sitten jaetaan valtakunnallisissa verkostoissa, jotka järjestetään maakunnissa. Ja tälläkin on iso toimintakulttuurinen merkitys, että me ei tehdä kaikkea Helsingissä, vaan että maakunnissa järjestetään sitten niin kuin heidän omista kokemuksista lähtien puidaan niitä, että millä tavalla voidaan vertaisoppia toisten tekemisestä ja jäsentää omaa tekemistä. Haasteina on se, että miten jatkossa tuetaan niitä työpaikkoja ja maakuntia, jotka on tässä kehittämistyössä mukana, ja sitten miten tätä levitetään vielä laajemmalle. Että jos meillä on 6 maakuntaa mukana, niin miten me saadaan siellä maakunnissa sitä levitettyä ja pysyvyyttä, koska tarve nähdään ja tunnistetaan, ja miten sitten vielä valtakunnallisesti. Ja sittenhän tulee mielenkiintoisia tämmöisiä yhteistyönäkökulmia myös, että millä tavalla me saadaan elinkeinotoiminta, kuntien ja maakuntien elinkeinotoiminta vielä niin kuin enemmän yhteen lapsi- ja perhepalveluiden näkökulman kanssa. Kiitos. Hyvä, kiitos Katja. Tämä Lape on niin valtavan laaja kokonaisuus, että täytyy myöntää, että en ole itse ehtinyt tätä perheystävälliset työpaikat osiota kovin paljon seuraamaan, ja nyt vasta perehdyin tähän vähän, kun oli tämä kommenttipuheenvuoro tässä esillä. No, joka tapauksessa on tosi helppo todeta, että työ on ihan yksi keskeisimmistä vanhemmuuteen vaikuttavista asioista, että miten siellä työpaikalla voidaan ja onko hirveästi vai sopivasti töitä ja onko stressiä, niin sehän on ihan ratkaisevaa, että sillä tavalla niin kuin todella tärkeää, että tähän kiinnitetään huomiota. Ja sitten monet vanhemmat esimerkiksi tämmöisissä yhden vanhemman perheissä, niin saattaa tehdä vuorotyötä, on niin kuin
vaikeaa miettiä lastenhoitojärjestelyä ja muuta. Että se on niin kuin todella paljon perhe-elämään vaikuttava asia. Ja oikeastaan mulla tuli mieleen vain sellainen jotenkin ajatus tuosta tästä perheystävällisten kokonaisuudesta, että työntekijänä selviytyminen tai onnistuminen ei saisi syödä mahdollisuutta selviytyä vanhempana, eikä päinvastoin. Että jotenkin näiden pitäisi olla kyllä todella hyvin tasapainossa. Semmoinen näkökulma tuli vielä mieleen, että jotenkin isien ja äitien tavallaan asema tässä ikään kuin työn ja perheen yhteensovittamisessa on varmaan ainakin kulttuurisesti vielä erilainen. Että ehkä äideille sallitaan sellaista työpaikalta poistumista lapsen, hammaslääkärin tai muun takia, mutta onko se yhtä helppoa isille? Että tavallaan tämä liittyy myös siihen sukupuoleen. Ja tekisi mieli lopettaa, että suosittelen lukemaan Eve Hietamiehen Hammaskeiju-romaanin. Mä luen sitä mun 8-vuotiaan pojan kanssa yhdessä. Hypin kyllä aikuisten jutut ohi sieltä, mutta se on tosi hyvä ja hauska kirja työ ja perheen yhteensovittamisessa. Kiitos. Kiitoksia. Ja seuraavaksi sitten siirrytään kuulemaan pitsausta Luo luottamusta. Päivi Lindberg esittelee tätä kokonaisuutta ja kommentoimassa on sitten tietopohjan puolelta Maarit Vuorenmaa. Olkaa hyvät. Kiitoksia. Joo, oikeastaan mä haluaisin aloittaa sillä, että nimihän on Luo luottamusta, suojele lasta, verkkokoulutus. Mutta oikeastaan tämä ei ole mikään perinteinen verkkokoulutus lainkaan, vaan enemmänkin tässä on kyse tämmöisestä yhteistyön kehittämisen dialogisesta välineestä. Ja tämä on se, mitä me haluttaisiin tätä markkinoida eteenpäin. Eli tämä ei ole sinällään, tämä välineen käyttöönotto edistää monialaista yhteistyötä. Ja sillä lailla on tärkeä näkökulma tähän alkuun. Eli tämä Luo luottamusta suojella lasta, se tukee ja vahvistaa toimintakulttuurin muutosta, eli just sitä, mitä me ollaan tänään kuultu. Kaikkia niitä hienoja LAPE-tavoitteita siitä, miten toimitaan lapsen ja perheen hyväksi mahdollisimman niin kuin varhain, avoimesti ja yhteistyössä. Ja tämä nimi Luo luottamusta, sekään ei ole niin kuin tullut tähän sattumalta, vaan tämä luottamus on oikeastaan yksi ydin kysymys, kun mietitään, että minkälaisen paradigman kanssa me ollaan tekemisissä. Eli se, että tässä korostetaan luottamusta lapseen, luottamusta perheeseen, luottamusta eri henkilöryhmien välillä, luottamusta johdon ja työntekijöiden välillä, luottamusta toisen asiantuntemukseen. Eli jos ei me luoteta, niin meidän on tosi vaikea toimia yhteistyössä. Ja sillä tavalla me toivotaan, että tämä Luo luottamusta jotenkin tulee semmoiseksi laajemmaksikin pohjaksi jatkossa, kun ajatellaan työn kehittämistä. Ja meillä on jo, jos ajatellaan tulevaisuuden tilanteita, niin suunnitella tämmöinen vähän niin kuin Luo luottamusta verkkokoulutusten perhe, johon tullaan sisällöllisesti liittämään sitten erilaisia asioita, kuten esimerkiksi ollaan mietitty lastensuojelun jotakin spesifimpiä kysymyksiä ja tämmöisiä ilmiöitä. Eli tämä toimisi niin kuin jatkossa semmoisena isompanakin koulutusalustana, vaikka nyt ei tämä varsinaisesti sillä olekaan koulutus. Vaikka tämä on maksuton ja kaikkien käytössä tällä hetkellä jo verkossa, niin se ei tarkoita, että tämä on helppo. Tämä on itse asiassa aika vaikea ja haasteellinen kysymys. Ja sen takia, koska tämä tarvitsee aikaa ja resursseja, jotta tätä voidaan ottaa käyttöön. Et se ei sormia napsauttamalla käy. Jonka takia tarvitaan esimiesten ja johdon sitoutumista. Ja tämä on yksi iso syy, minkä takia tällä hetkellä meillä tätä välinettä testataan, pilotoidaan, yhteiskehitetään 3 maakunnan kanssa. Eli meillä on tässä Lappi, Kymenlaakso ja Varsinais-Suomi, jotka on ottaneet tämän intensiivisemmin käyttöön ja testaavat sekä sisältöjä, antavat ideoita sisällön kehittämiseen ja sen lisäksi testataan ja kehitetään yhdessä sitä, että miten tämän käyttöönottoa voitaisiin tueta. Mitkä on ne parhaat tavat, joilla esimerkiksi saadaan tämä niin kuin johto ostamaan tämä idea ja sitä kautta viemään tätä eteenpäin. Eli tämä on niin kuin semmoinen nimenomaan yhteiskehittämisen väline tällä hetkellä. Ja ensimmäinen tämmöinen maakunnallinen, niin kuin valtakunnallinen, mutta maakunnassa toteutettava puimalla. Meillä on 14.5. Kymenlaaksossa ja siitä teille on Katja Sankalahti lähettänyt jo jokaiseen niin kuin LAPE, ainakin teille LAPE-ihmisille on tullut siitä kutsu. Että toivotaan mahdollisimman laajaa osanottoa tähän. Oikeastaan tämä loppu voisi vaan todeta, että tämä on väline, joka on
jo nyt saanut hyvän vastaanoton, jota kehitetään koko eteenpäin. Ottakaa hyvät ihmiset se käyttöön ja esimiehet erityisesti. Niin kun kattokaa, mitä siellä on ja käyttäkää ja hyödyntäkää, koska tämä on nyt sitä varten tämän LAPEn aikana tehty. Kiitos Päivi ja kaikki muu tiimi tähän kehitysosa-alueeseen. Ja kuulostaa kyllä tosi hyvältä ja ajattelin myös ihan ensimmäisenä jotenkin nostaa tässä kommentissani esiin sen, että tämä on niin hyvä ja sellainen monipuolinen yleispohja, että toivon myös lämpimästi, että tulee käyttöön. Että varmaan niin kuin tosi monelle erilaiselle asiantuntijalle, ammattilaiselle, johdolle eri tilanteissa tästä löytyy sitä, niin kuin millä kehittää kukin sitä omaa osaamistaan ja kehittyä eteenpäin. Sitten hyvin ilolla kuuntelin tätä ajatusta, että tätä vielä kehitettäisiin eteenpäin, että sinne voisi tulla sellaisia erillisiä moduuleja, joiden avulla voisi vielä sit syventää sitä osaamista esimerkiksi lastensuojelussa. Mutta itse ajattelisin myös, että ihan peruspalveluissa, kuten vaikka neuvolatyössä tai muussa, että sinne voisi varmaan aika lailla rajattomasti kehittää niitä erilaisia moduuleita. Vielä haluan sit nostaa sen johtamisen kokonaisuudekin sieltä esiin, että siellä on paljon hyvää työn tueksi ja erityisesti haluan tietopohjaedustajana nostaa tämän tiedolla johtamisen tueksi. Kiitos. Kiitoksia ja vielä pari kokonaisuutta on esiteltävänä ja seuraavaksi tulee tietopohja kokonaisuutta esittelemään Niina Halme ja kommentoimassa on Pia Eriksson lastensuojelun puolelta. Olkaa hyvä. Kiitos. Eli tietopohja-asioista, niin lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja palvelujen kokonaisseurannan kannalta, niin meillä on oikeastaan kolme keskeistä ongelmaa. Ensinnäkin se, että seuranta ja siihen liittyvä tieto on hajanaista. Toisekseen koordinaatiovastuut on epäselvät. Eli me ei tiedetä, kenen pitäisi seurata, mitä pitäisi seurata tai kuinka pitäisi seurata. Ja kolmas asia on se, että tieto on paljon, mutta toisaalta meillä on tietoaukkoja. Ja viime vuoden lopulla yhdyspintaselvityksessä tehtiin maakuntien ja sote-muutosjohtajille kysely. Ja näistä johtajista niin 14-15 sote-muutosjohtajasta oli sitä mieltä, että hän piti erittäin tärkeänä, että tätä tietotuotantoa kehitetään niin, että saataisiin kokonaiskuva lasten, nuorten ja perheiden hyvinvoinnista, terveydestä ja palvelusta. No mitä sitten on tehty ja missä tällä hetkellä mennään? Tietopohjaa vahvistetaan kansallisella tasolla tämän LAPE-hankkeen myötä ja siinä on kaksi keskeistä tavoitetta. Eli toisaalta vahvistetaan tietopohjan sisältöjä, toisaalta edistetään sen tietopohjan hyödyntämistä kehittämällä sähköisiä palveluja. Mitä konkreettisesti on tehty ja saatu aikaan? Eli me ollaan kehitetty ja käynnistetty alle kouluikäisten lasten perheille suunnattu lasten terveys-, hyvinvointi- ja palvelut, eli LTH-tutkimus. Ja tämä tutkimus toteutetaan joka toinen vuosi ja kohdistuu vuorotellen 3- ja 4-kuukautisiin vauvoihin ja heidän perheisiinsä ja vuorovuosina sitten 4-vuotiaisiin. Ja tietoa kerätään huoltajilta, lapsilta itseltään, neuvoloiden terveydenhoitajilta ja yhdistetään erilaisia rekistereitä. Pienten lasten 3-4-kuukautisten vauvojen ja perheiden pilotti toteutettiin viime vuoden lopussa. Ja siihen osallistui 6 maakuntaa ja kaiken kaikkiaan yli 6,5 perhettä. Ja tulokset raportoidaan osallistuneille maakunnille nyt tässä toukokuun aikana ja toki kaikissa maakunnallisissa tilaisuuksissa. Pienten lasten 4-vuotiaiden osalta ensimmäinen tämmöinen kansallinen iso tiedonkeruu on nyt käynnissä. Käynnistyi helmikuussa. Tiedonkeruu jatkuu aina tuonne lokakuulle saakka ja mukana on 290 Manner-Suomen kuntaa. Tulokset raportoidaan varsinaisesti ensi vuoden aikana, mutta meillä on jo ilo saada ennakkotuloksia tämän vuoden aikana ja maistiaisia tuloksista kuullaan jopa tänään myöhemmin. Toinen iso asia, mitä on tehty, niin liittyy tähän kouluterveyskyselyn kehittämiseen. Eli kouluterveyskyselyä on kehitetty sisällöllisesti ja laajennettu koskemaan pienempiä lapsia. Ja kouluterveyskyselyn tiedonkeruu toteutettiin vuosi takaperin viime keväänä. Siihen osallistui yhteensä yli 235 000 lasta ja nuorta plus heidän huoltajansa. Raportointiin liittyen niin sähköinen tulospalvelu avattiin viime vuoden syyskuussa. Kouluille ja oppilaitoksille on toimitettu tulokset tämän vuoden alkupuolella.
ruotsinkielinen sivusto on saatu helmikuussa käyttöön. Ja tätä tulospalvelua kehitetään vielä kevään aikana siten, että niitä täydennetään sisällöllisesti, tuodaan uusia indikaattoreita. Mahdollisuus on tarkastella tuloksia erilaisten taustatekijöiden suhteen ja myös huoltajien tulokset tullaan raportoimaan siellä. Samalla kehitetään myös tulostiivisteitä, joiden avulla se tieto olisi helpommin poimittavissa ja hyödynnettävissä. Ja esimerkiksi opiskeluhuollosta lähetämme tämmöiset tulostiivisteet tänään ja huomisen päivän aikana kouluille ja oppilaitoksille. Lisäksi me ollaan käynnistetty kodin ulkopuolelle sijoitettujen lasten hyvinvoinnin seuranta osana kouluterveyskyselyä. Tiedonkeruu toteutetaan ensi vuoden aikana. Olemme myös käynnistäneet lasten ja nuorten väkivalta, kiusaamis- ja syrjäytymiskokemusten seurantaan instrumentin ja samalla tavoin tiedonkeruu toteutetaan ensi vuoden aikana. Me ollaan myös yhdistetty erilaisista rekistereistä tulevaa tietoa. Tänään julkaistaan lastensuojelun sijoitusten kestot 2016. tilastoraportti, ja siitäkin kuullaan tänään myöhemmin enemmän. Mitä sitten tarvitaan jatkossa? Kolme asiaa. Eli tietopohjan kehittäminen pitää tapahtua kokonaisuutena. Siinä pitää olla aitoa monialaista yhteistyötä ja monitoimijuutta. Tarvitaan riittävät resurssit, ja nämä molemmat asiat edellyttää kansallista koordinaatiota ja yhdessä tekemistä ja yhteistyötä tiedon tuottajien ja hyödyntäjien kanssa unohtamatta itsessään lapsia ja nuoria. Kiitos Niina tästä vaikuttavan ja tärkeän kokonaisuuden esittelystä. Todella paljon, paljon on tehty. Haluaisin nostaa kaksi asiaa esille. Eli lastensuojelun näkökulmasta niin erityisesti sijoitettujen lasten hyvinvointiin liittyvä tiedonkeruu on ollut ilahduttava ja tosi kaivattu osio paikkaamaan meidän tietoaukkoja. Ja samalla se täydentää hyvin sitä laadullista tutkimusta, jota sijoitettujen lasten hyvinvoinnista ja palvelukokemuksista on meneillään. Ja sitten toisaalta tietopohjan vahvistaminen arvioinnin ja johtamisen tueksi on tietysti ensiarvoisen tärkeää. Ja esimerkiksi kouluterveyskyselyn tuloksia hyödynnetään jo laajasti. Mutta oleellista tässä vaiheessa on tosiaan varmistaa tiedonkeruun jatkuvuus, analyysin jatkuvuus, tietopohjan vahvistamisen jatkuvuus kansallisesti ja samalla myös varmistaa tiedon hyödyntäminen maakunnissa meidän tulevissa maakunta- ja sote-rakenteissa. Joo, kiitoksia. Ja sitten meillä on vielä yksi pitchaus, eli nyt sitten esitellään vielä osaamis- ja tukikeskukset. Näitä on tulossa esittelemään Pälvi Kaukonen ja kommentoinen on sitten meidän oma Arja Hastrup. Tervetuloa. Kiitoksia ja terveiset junasta. Meitä oli siellä iso joukko pohjoisesta päin tulevia Lape-ihmisiä tänne saapumassa ja odottelemassa perille pääsyä. No, mä kerron teille nyt OT-keskusten kehittämisestä, miten se etenee ja missä vaiheessa ollaan. OT-keskushan on uusi tämmöinen integratiivinen palvelurakenne lasten, nuorten ja perheiden kaikkein vaativimpien palveluiden varmistamiseen ja tuottamiseen. Samalla myös tutkimus- ja kehittämistoimintaan, koulutusasioihin ja palveluiden tämmöiseen yhteistyöaluetasoiseen koordinointiin. OT-keskukset perustetaan sote-uudistuksen yhteydessä yliopistosairaaloiden maakuntiin, eli Helsinkiin, Tampereelle, Turkuun, Kuopioon ja Ouluun, mutta ne palvelevat koko sitä yhteistyöaluetta, joka sote-uudistuksessa muodostuu. Ja tässä kehittämistyössä ovat kaikki ne yhteistyöalueiden maakunnatkin näiden yliopistomaakuntien lisäksi mukana. Lape-kauden ja nyt tämän päättyvän vuoden tavoitteena on luoda ja määritellä OT-keskuskonseptin tai toimintamallin tämmöinen yhteinen ydin. Eli ne ihan keskeiset rakenteet, periaatteet ja toimintamallit ja uudet toimintamallit, jotka on yhteisiä kaikille näille viidelle OT-keskukselle. Sen lisäksi jokaisella alueella on varmasti omia tämmöisiä kehittämistarpeitaan, miten sitä OT-keskusta profiloidaan. Ja toisaalta OT-keskusten kannattaa tehdä sitten myöskin tämmöistä työnjakoa, etenkin tämän tutkimus- ja kehittämistoiminnan suhteen, että kaikkien ei kannata kehittää samaa asiaa, että voimavaroja kannattaa jakaa.
Tällä hetkellä työn alla OT-keskus valmistelutyössä on asiakkuus, asiakkuuden laatu, mitkä asiat kuuluvat OT-keskukseen, milloin ja miten, asiakkaiden määrät, sitä nyt tilastotiedoista sonderataan. OT-keskuksen organisaatiomalli, hallintomalli, johtaminen. Meillä on sellainen näkemys, että OT-keskus on sekä keskus että verkosto, mutta vähän vielä haetaan sitä, että missä kohtaa se rajalinja menee, missä liitytään verkosto ja mitä on keskuksessa. Tutkimus- ja kehittämistoiminta on työn alla ja sitten se verkostorakenne, eli miten järjestöt ja esimerkiksi koulukodit liittyy tähän OT-rakenteeseen. Työ etenee kaikilla näillä yhteistyöalueilla varsin tiiviisti tällä hetkellä, ja tämmöinen kansallinen kehittämistyörakenne on se, että meillä on semmoinen OT-työrukkanen, joka tiiviisti kokoontuu kerran kuukaudessa, ja siinä on kaikki yhteistyöalueet ja sitten siitä yhteistyökumppanit edustettuna myös erityistaso ja perustaso. Keskeisenä yhteistyökumppanina ja liitoskohtana on VIP-verkosto siellä opetuksen puolella ja tietenkin sitten sote. Että tämmöinen on tilanne. Kiitoksia, Pälvi. Tämä on oikeastaan, mulla on huomio, vähän huoli ja sitten mä oon iloinen jostain. mun huomio on oikeastaan se, että tämä osaamis- ja tukikeskusasia, se on rakenteeltaan lähes vastaava tavallaan kuin perhekeskustoimintamalli. Eli siellä puhutaan keskuksesta, mutta myös verkostomaisesta toiminnasta. Sitten se oikeastaan mun tavallaan huoleni liittyy siihen, että mä oon miettinyt sitä, että tää on iso työ, mutta miten se yhdyspinta erityispalveluihin sitten ja sitten näihin matalan kynnyksen palveluihin, eli perhekeskustoimintamalliin ja sitten varhaiskasvatuskoulu ja oppilaitos lapsen nuoren hyvinvoinnin tukena kokonaisuuteen, niin kuin pitkälle siinä tavallaan ehditään, että se on niin kuin sellainen. Ja sitten iloinen mä oon siitä, että tavallaan että tämä työ lähti alkuun ja tämä työ edistyy tämän osaamis- ja tukikeskusten kanssa myös, koska jos ajatellaan, että tämä tavallaan mitä tosi aikaisemmin kuultiin näistä matalan kynnyksen palveluista, erityispalveluista ja osaamis- ja tukikeskustyöstä, niin tämä muodostaa semmoitteen lasten, nuorten, lapsiperheiden palvelukokonaisuuden. Ja siitä mä oon tosi iloinen. Ja se, että me ollaan tavallaan, sä et maininnut sitä, että ollaan tekemässä tämmöisiä teesejä ja niitä tavallaan, mikä tavallaan tuossa tulikin Reiman puheessa, niin niitä tehdään yhdessä kaikkien kanssa. Kyllä. Joo, kiitoksia kaikille pitchaajille ja kommentoijille ja yleisölle tästä innokkaasta mukana olemisesta, että nyt meillä olisi sitten tähän varattuna aikaa noin tunti teidän kommenteille, kysymyksille, keskustelulle. Voisiko Tupu, vai haluatko tähän, miten? Joo, mä ajattelin, että nyt näyttää siltä, että sinne tulee valtava määrä kysymyksiä, niin voisiko sen, että tehdäkin toisinpäin, että niin, että joo. Mä ajattelin, että jos Maria-Kaisa Aula tulisi niin tavallaan vähän laajemmin vetämään yhteen tätä, eli se, että miten LAPE menee eteenpäin lasten ja nuorten hyvinvoinnin ja oppimisen asialla. Ja se esitys on varmaan tuolla koneella kanssa, ja mä ajattelin, että nyt tarvittaisiin varmaan semmoinen apuväline jostain, että millä Maria-Kaisa pystyy vähän säätämään sitä. Tällä. Jaha, no niin. Toivotaan, että se onnistuu. Joo, hyvät LAPE-ihmiset. Tässä on tullut hyvinkin, voisiko sanoa, että laaja tietopakettia siitä, että miten LAPEssa ollaan lasten hyvinvoinnin, terveyden, oppimisen, yhdenvertaisuuden asialla. Ja minun tehtäväksi annettiin tässä luoda sitä näkymää sitten tästä eteenpäin, ja koska tuossa noissa pampuloissa oli aika paljon niitä kysymyksiä, jotka koski sitä, että miten jatketaan, mitä ensi vuonna, miten tämä liittyy lapsistrategiaan, niin on varmaan ihan johdonmukaista, että pohtisimme tähän ennen keskustelun alkoa sitä, että miten me LAPE hengessä etenemme sinne vuoteen 2025, joka ihan alun perin, kun tätä LAPEa aloitettiin silloin 2015,
niin ajateltiin jo silloin, että tämä ei ole 2 eikä 3 eikä ihan 4 vuoden lape, vaan että nämä on niin isoja muutoksia, että ne vaatii 10 vuotta tulosten saamiseksi. Ja sen suuntaisesti olemme myöskin sitten tehneet töitä. Jos vielä ennen kuin menen tuohon aikanäkymään, niin palautetaan mieleen tämä toimintaympäristö, eli ne muutokset, joita on näköpiirissä maakunta sote-uudistuksessa. Toisaalta sitten opetuskulttuuriministeriö on vahvasti viemässä enemmän sivistyskunta-ajattelua, niin tokihan niin kuin luomme sitä sisältöä näihin uusiin rakenteisiin ja uudistuksiin. Toisaalta mehän tiedämme, että kesäkuussa jossakin vaiheessa ratkeaa, että toteutuuko maakuntauudistus suunnitelmien mukaisesti, toteutuuko sote-uudistus, mutta ja oletan kyllä, että toteutuu, mutta jos ajatellaan lapea, niin nämä lape-asiat ei ole niin kuin mennyt hukkaan, eikä nämä tule tarpeettomaksi, vaikka siinä kävisi mitenkään. Että näitä muutoksia ja uudistuksia tarvitaan joka tapauksessa. Ja toki se, että ne uudistukset menee läpi, niin antaisi vakaamman rakenteen varsinkin erityispalveluiden kehittämisen kannalta. Ja tavoitteena on se, että me ohjaamme, koulutamme, verkostoimme, innovoimme, juurrutamme nämä uuden maakunnan ja kunnan toimintaympäristöön. Eli jos muistatte, että se meidän muutoksen tekemisen tapa ei ollut se ensisijaisesti, että me muutetaan joku laki ja sitten ilmoitetaan, että nyt tämä laki on muutettu ja toimikaa nyt näin, vaan se oli enemmän tämän oppimisen, valmentamisen, korvien välissä tapahtuvan muutoksen kautta, jolla sitten on myöskin enemmän pysyvyyttä ja kantavuutta. Ja ihan alun perinkin tavoite oli vaikuttaa siihen, että se muutostyö jatkuu myöskin yli hallituskausien. No jos sitten muistellaan, mistä silloin, kun meillä oli LAPE kick-offi 2016 tammikuussa, niin silloin oli esille vähän tämän näköinen kuva siitä, että mihin tavoitellaan, mikä tämän LAPEn tavoitteena sitten on 2025. Että onko se tavoite, että meillä on perhekeskus ja meillä on OT-keskus ja meillä on jotakin koulussa tapahtunut. No se oli kuin väline siihen, että lapsen oikeudet ja lapsen ihmisoikeudet ja lasten hyvinvointi on parempi. Ja lapsen oikeudet, YK lapsen oikeuksien sopimushan on luonut koko tälle LAPElle hyvin vahvan eettisen perustan ja arvoperustan, joka myöskään ei ole riippuvainen siitä, että onko meillä Sipilän hallitus tai jonkun muun hallitus, vaan se on joka tapauksessa Suomen valtion, kunnan ja tulevien maakuntienkin velvoite, että edistetään lasten kaikinpuolista hyvinvointia, yhdenvertaisuutta ja myöskin lasten mahdollisuutta osallistua, vaikuttaa ja tulla kuulluksi omissa asioissaan. Ja niissä lasten hyvinvointiasioissa alun perin, kun niin kuin fokusoimme ja niin kuin tunnistimme monien lasten hyvinvointipulmien juurisyiksi ihmissuhteisiin liittyvät pulmat ja haasteet. Ja halusimme keskittyä siihen, että ja meidän mutta Aulikki aikoinaan ohjausryhmässä muotoili sen, että jokainen lapsi tarvitsee lähelleen turvallisia ja välittäviä aikuisia. Eli meidän tavoite sitten 10 vuoden päästä on, että me nähtäisiin muutoksia parempaan suuntaan lasten ja nuorten hyvinvoinnin, terveyden ja oppimisen yhdenvertaisuudessa, että esimerkiksi lasten ja vanhempien vuorovaikutussuhteet paranee, lasten yksinäisyys vähenee, kiusaaminen vähenee, eli vertaissuhteet toimii paremmin ja lapset kiinnittyy entistä paremmin kouluun. Ja tässä iltapäivällä, niin missä se Niina nyt olikaan, sähän tulet Niina esittelemään niin kuin näihin liittyviä niin kuin semmoisia trendejä, mitä nyt on näkyvillä. Mutta tietenkään niin 2 vuodessa nyt ei voi ihan mullistavaa tapahtua, mutta nähdään, että mihinkä suuntaan ollaan menossa ja miten eri maakunnat tässä sitten profiloituu. Ja lisäksi meillä oli tavoitteena se, että samaan aikaan kun hyvinvointi paranee, yhdenvertaisuus paranee, niin me myöskin tavoitellaan niitä kustannusten kasvun hillinnän tavoitteita, jotka on tässä sote-uudistuksenkin osana. Ja sitä kautta, että ne toimii, ei sitä kautta, että jostakin
päätetään vähentää jotain henkilöstöä tai päätetään tehdä joku mekaaninen leikkaus, vaan että ne toimintatavat ja mallit muuttuu toimivammaksi, järkevämmäksi, lapsi- ja perhelähtöisesti niin, että tuki annetaan ajoissa ja lastensuojelun, lastenpsykiatrian tarve ja esimerkiksi vaikeat huoltajuusriidat vähenee. Eli ajatuksena oli se, että sillä 10 vuoden muutoksen tekemisellä saadaan jokaiselle lapselle perheelle sopiva tuki oikeaan aikaan. On se sitten erityistä, perustavallista, koulua, mielenterveyttä tai minkä vanhempien tukea tai lapsen tukea. Edistetään sitä, että hyvinvoiva lapsi oppii ja kasvaa ja myöskin sitten luodaan niitä rakenteita päätöksenteossa, jolla varmistetaan sitä, että myöskin se päätöksenteko ja hallinto tukee sitä lapsen oikeuksia ja tietoperustaisuutta. Ja myöskin määriteltiin näitä 3 tämmöistä tätä toimintakulttuurin muutosta olennaisesti kuvaavaa tämmöistä tavallaan niin kuin käsitettä, eli että me tehdään hyvää arkea, eli mennään sinne kotiin, kouluun, varhaiskasvatukseen, harrastuksiin, missä lapset on, ja tuodaan se palvelut ja tuki sinne. Toimitaan yhdessä kaikkien mahdollisten toimijoiden kanssa, ja sitten toimitaan lapsia ja nuoria perheitä lähellä, eli tarpeen mahdollisuuksien mukaan lähipalveluna, joko verkon tai digitaalisesti tai ihan lähellä, mutta myöskin henkisesti lähellä. Kohdataan lapset, nuoret ja perheet entistä paremmin. Eli se oli se LAPE-muutostyön ihan alkuperäinenkin ajatus. No sitten tässä vähän sama kuva, mutta vähän sillä tavalla yksityiskohtaisempaa, että miten me sitten kun nähdään se LAPEn juurtuminen ja kohti 2025, niin kuin Hanne tässä sanotkin varmaan, tuossa avauksessa kuuntelin verkon kautta, että LAPE ei lopu, vaan jatkuu. Eli ajatellaan näin, että vaikka tietysti tämä LAPE niin kuin Sipilän hallituksen kärkihankkeena, sille on tietty niin kuin periodi, missä se päättyy, niin se tapa LAPE-henki ja ne keskeiset tavoitteet ja se tapa toimia ja nämä sisällöt, niin viedään eteenpäin sitten tavallaan seuraaviin vaiheisiin. Eli kaikki se. Me ollaan nyt käyty läpi näitä kehittämiskokonaisuuksia, perhekeskustoimintamalli, miten se verkostoi palvelut koko maassa ja tarjoaa kohtaamispaikkoja, lähipalveluita, miten koulu ja varhaiskasvatus toimii entistä paremmin hyvinvoinnin tukena, miten erityispalvelut verkostoituu ja tulee lähemmäksi arkea ja miten sitten se hallinnossa ja päätöksenteossakin se toimintakulttuuri uudistuu. No sen lisäksihän meillä on näiden niin kuin maakunnissa erityisesti tapahtuvan kehittämisen ohella meillä on aika isoa niin kuin kansallista työtäkin meneillään. Eli meillä on tämä hyvinvoinnin seurannan tietopohjakehitystyö, mistä Niina kertoi, mikä on niin kuin hyvin laaja ja tätä niin kuin myöskin sitten palvelukehittämistä hyödyntävä kokonaisuus. Meillä on kasvun tuki, eli näyttöön perustuvien vanhemmuuden tuen työkalupakki, joka sitten on myöskin ammattilaisten osaamisen uudistamisen väline, eli se, missä on ihmeelliset vuodet ja MDTF ja sitten lapset puheeksi koulutukset varmaan niin kuin kaikkein laajimmin on. Ja sillä on myöskin paljon tämmöistä toimintakulttuuria uudistavaa vaikutusta. Sitten meillä on kansallisessa työssä tähän niin kuin johtamiseen ja verkostojohtamiseen liittyvä yhdyspintaselvitys, jossa on katsottu sitä, että miten se sivistystoimen ja sosiaali- ja terveyspalveluiden, kunnan ja maakunnan yhteinen vastuu lapsen hyvinvoinnista ja lapsen oikeuksista, miten se saadaan toimimaan näissä uusissa rakenteissa, mitä sinne tarvitaan, mitä on tehtävä toisella tavalla, mitä on juurrutettava. Sitten meillä on Aulikki Kananojan selvitystyö meneillään vielä tämän vuoden ajan, jossa haetaan nopeasti vaikuttavia ratkaisuja lastensuojelun, yksilö- ja perhekohtaisen lastensuojelun kuormitukseen, ja myöskin halutaan varmistaa tiekarttaa tästä kuntapohjaisesta lastensuojelusta maakuntapohjaiseen. Eli tarkoittaa sitä, että kun ensi vuosihan on vielä niin kuin kuntapohjaista lastensuojelua,
Ja me haluamme, tiedämme, että osassa kuntia ollaan osattu hoitaa lastensuojelua laadukkaasti, mutta kaikissa ei. Ja haluamme, ei ole vaara riskinä se, että ne kunnat, jotka ei tähänkään mennessä ole sitä lastensuojelua saanut kuntoon, siellä on ylisuuria asiakasmääriä tai muita osaamisongelmia, niin haluamme tukea heitä siinä, että he eivät koe, että he ryhtyisivät ensi vuonna ikään kuin lepäämään laakereillaan ja odottamaan, että tämä siirtyy maakunnalle, vaan että jokainen kunta niin kuin hoitaisi sitä tehtävänsä loppuun saakka ja saataisiin mahdollisimman laadukkaana ja kokonaisuutena lastensuojelu sitten eteenpäin. Sitten meillä on lapsenhuoltolain uudistus oikeusministeriössä tulossa eduskuntaan, varmaankin nyt syksyllä viimeistään. Ja siinä on monia toimia, jotka tukee sitä, että erotilanteiden sovinnollisuutta ja sitä, että vanhemmuus jatkuu myöskin eron jälkeen. Ja isän ja äidin mahdollisimman tasavertaista vanhemmuutta silloin, kun se on lapsen edun mukaista. Ja siinä on myöskin monia toimia, jotka lisää lasten oman äänen kuulumista, lapsen näkökulman huomioon ottamista näissä erotilanteissa. Ja lapsenhuoltolaissahan on hyvä muistaa, että siellä on myöskin se ihan keskeisin lapsiin kohdistuvan kasvatuksellisen väkivaltaan liittyvä normi, eli kuritusväkivallan kielto, joka tietenkin siellä edelleenkin tulee pysymään. Ja myöskin tähän lähisuhdeväkivallan huomioimiseen tässä huoltoriita-asioissa tullaan niitä säännöksiä uudistamaan. Sitten on kiusaamisen vähentämisen toimia opetuskulttuuriministeriössä ja varhaiskasvatuslainsäädännön uudistus. No sitten kun maakuntauudistus sai sen vuoden lisäajan, niin tähän tuli tavallaan tämä 2019 tämmöinen välivuosi, että LAPE-hankkeet ja rahoitukset laajassa mitassa päättyy tämän vuoden lopussa, niin sitten tuolla olikin monia kysymyksiä, että no mitä sitten ensi vuonna tapahtuu, että miten varmistetaan se siirtymä sinne 2020. Niin, hallituksen kehysriihi hän linjasi, että tämä hallitus aloittaa kansallisen lapsistrategian valmistelun, ja se oli tältä LAPEnkin kannalta tosi tärkeä päätös, koska se antaa semmoisen perustan sille, mihinkä tämä LAPEnkin jatko voi lähteä kiinnittymään. Ja ministeri Saarikko on tässä kaavaillut ja hakenut yhteistyötä erityisesti Sitran, eli Suomen itsenäisyyden juhlarahaston kanssa, sen vuoksi, että Sitra on myöskin strategisen hallitusohjelman valmisteluasioissa ollut sellainen keskeinen taho, että saadaan nämä asiat sinne tavallaan isojen asioiden kierrokseen mukaan. Sitten meillä on ollut pitkään vähän niin kuin odottelemassa tuo yksi lapsi yhteinen suunnitelma työn eteneminen, eli se, että mitenkä luodaan tämän soteen ja sivistystoimen rajan yli mahdollisuus jakaa asiakkaan asiakassuunnitelmatietoja. Sotessahan se tulee niin kuin soten sisällä mahdolliseksi. Siellä on monenlaista tiedonsiirto, uutta tieto kaikkia virityksiä tulossa. Mutta sitten, että soteen ja sivistystoimen välillä se tapahtuisi, niin se vaatii lisätoimia. Ja tämä on nyt lähdössä liikkeelle ja tehdään esiselvitys siitä sähköisestä tämmöisestä toimintamallista ja varaudutaan sitten varaamaan siihen myöskin rahoitusta ensi vuoden aikana. Ja siihen esiselvityksiin meillä on rahoitus olemassa. Monialainen palvelutarpeen arviointi on ollut THL:n työn alla ja koitamme, sehän linkittyy myöskin tähän asiakassuunnitelmayhteistyöhön. Tämä yhdyspintaselvityksestä huomenna tullaan puhumaan vielä tarkemmin. Olli-Pekka Heinonen tulee sitä selostamaan, mutta sen osalta ministerit Saarikko ja Grahn-Laasonen on linjanneet, että sitä viedään eteenpäin ja sitä toimeenpannaan. Ja valtavirtaistetaan tähän maakunta- ja sote-uudistukseen. Ja tarkoittaa esimerkiksi sitä, että järjestetään ja luodaan tämmöiset LAPE-akatemiat, eli tarkoittaa sitä, että
ensi vuoden syksyllä olisi ensimmäinen akatemia, 2019 kaksi akatemiatilaisuutta ja sitten 2020 vielä yksi. Eli kuntien keskeiset lapsiperhepalveluiden toimijat, maakuntien tulevat toimijat, myöskin ne maakuntavaltuutetut ja virkajohtajat ja järjestöjen, seurakuntien muut toimijat, järjestetään koulutusvalmennustilaisuuksia, joissa avataan tätä LAPE-ajattelua ja lapsivaikutusten arviointia ja toimintakulttuurin muutosta ja kaikkea tätä, mitä me ollaan tekemässä. Ja tuodaan niitä LAPE-tuloksia esille. Ministerit on parhaillaan ihan näinä päivinä on lähdössä kirje kuntiin ja maakuntien valmistelijoille siitä, että ministerit suosittavat, että maakunnat kutsuu kunnat koolle ja laittaa pystyyn semmoisia työryhmiä, jossa tätä lapsi- ja perhepalvelujen yhteistyötä aletaan rakentamaan. Eli luodaan sitä yhteistä strategiaa, tahtotilaa ja myöskin tehdään sopimukset kunnan ja kuntien ja maakunnan välille, että mitä sitten vaikka perhekeskuksessa, että kuka tarjoaa tilat, miten varhaiskasvatus siihen kiinnittyy, miten sitten seurakuntien järjestöjen toiminnot kiinnittyy. Ja tavoitteemme on myös se, että muutosagenttien työ jatkuisi 2019. Se on vielä työn alla tuolla sosiaali- ja terveysministeriössä, että odotamme niitä päätöksiä tässä lähiaikoina. Opetus- ja kulttuuriministeriö on hyvin niin kuin myönteisellä tavalla tuonut tähän LAPE-pöytään ja keskusteluun sellaisia asioita, jotka ei niin kuin alun perin ollut tässä LAPE-suunnitelmissa. Eli vaikkapa peruskoulun tulevaisuustyö ja varhaiskasvatuslain uudistaminen, niin peruskoulun näissä tulevaisuusteeseissä, jos olette niihin törmänneet, niin siellä on hyvin paljon samoja asioita kuin tässä LAPE-hengessä. Niin kuin samanlaista toimintakulttuurista ajatusta, lapsilähtöisyyttä ja lapsen ja perheen asettamista keskiöön on siellä mukana. Ja ensi vuonna myöskin vielä täytyy niin kuin, voiko sanoa, että terävöittää niitä toimia, että millä osana perhekeskustoimintamallia muutonkin saadaan, ja myöskin niin kuin liittyen tuohon Aulikki Kananojan selvitykseen, saadaan oikeasti se painopiste sinne matalan kynnyksen tukeen perheille. Selvitetään vielä, että onko siellä jotakin semmoisia pullonkauloja, jotka tätä asiaa olisi haittaamassa. Perhekeskustoimintamallia lähdetään vakiinnuttamaan, ja sitähän meitä tukee hienosti perheet keskiöön lapsi- ja perhejärjestöjen iso hankekokonaisuus, jota STEA rahoittaa. Lastensuojelun Aulikki Kananojan väliarviossa hän Aulikki ehdotti, että lastensuojelun tämä tiimimalli laajennetaan koko maahan. Tässä me kuultiin, että oliko nyt 50-60 tiimiä oli olemassa tällä hetkellä, niin siinä on vielä aika iso työ, että se on koko maan osaamista ja tekemistä. Ja siihenkin meillä on rahoitus olemassa, että on tarkoitus, että THL:n kanssa STM neuvottelee semmoisen mallin, jolla tätä tiimikoulutusta ensi vuonna ja tänä syksynä jo jatketaan. Ja sitten tietenkin OT-keskus VIP-verkostotyötä kehitetään. ITLA-säätiöhän siirtyi nyt vuoden alusta eduskunnan yhteyteen, ja sinne ollaan tällä viikolla parhaillaan valitsemassa ITLA-säätiön hallitus, ja se lähtee toimimaan, ja lähdetään siitä, ja näin me oletamme, ja eikä mitään poikkeavaa ole ilmennyt siitä, että ITLA-säätiö jatkaisi tätä kasvun tuki näyttöön perustuvien menetelmien arvioimista, levittämistä, koulutusta ja ylläpitoa. Eli sille saadaan jatkuvuutta. No sitten, jos ajatellaan sitä seuraa 2019-2024, niin me ollaan tässä niin kuin ideoitu semmoista, että pitäisikö me oikeastaan, niin kuin, tai Marjaana sen keksi, että on tämmöinen moderni nimi, että LAPE 2.0, tämmöinen niin kuin meidän työnimi, että mikä me tarvittaisiin tähän jatkoksi. Ja ajatellaan, että se voisi olisi tämän kansallisen lapsi- ja perhestrategian osa. Siihen lapsi- ja perhestrategiaan kuuluu varmasti muutakin kuin LAPE 2.0, koska perhevapaa-uudistus on semmoinen, mistä varmasti niin kuin moni huomasi, että jäi vielä asioita työn alle. Voi olla kysymyksiä, mitkä liittyy tähän niin kuin perheiden sosiaaliturva- ja tulonsiirtoasioihin, mitä tarvitsee miettiä, ja voi olla muitakin kysymyksiä. Mutta tämän niin kuin LAPE 2.0 on tärkeää niin kuin varmistaa sitä pysyvää muutosta näissä
meidän samoissa tutuissa asioissa, joissa me ollaan tämä työ aloitettu, että saadaan se oikeasti se sivistystoimen ja soteen yhteys toimimaan ja tuki sinne arkiympäristöön ja päättäjät myöskin ymmärtämään se lapsen oikeuksien merkitys ja miten niitä sovelletaan siellä päätöksenteossa ja toimitaan lapsi- ja perhelähtöisesti. Ja niin kuin Hanne tuossa alussa sanoi, niin vielä alleviivaan, että mikä niin kuin saa meidät niin kuin uskoon, että näin käy, että eihän tätä missään ole päätetty, että miten mä niin kuin rohkenen sanon näin. No ei olekaan päätetty, mutta että on kuitenkin viitteitä siitä, että päättäjien niin kuin näkemykset suuntautuisi tähän suuntaan, että me ollaan tehty niin hyvää työtä, että tätä ei kannata lopettaa. Ja sitten myös tuossa Juho Saaren työryhmässä oli paljon niin kuin tätä tukevia elementtejä, mutta toki se, että se jatkuu, niin ei ole pelkästään niin kuin meidän varassa, vaan se on myöskin teidän varassa, että miten te tuotte sitä tehtyä työtä esille teidän kunnassa, maakunnassa, eduskuntavaalien edellä. Ja meillä varmaan yksi tuolla olikin esillä, että viestintä on varmaan meidän yksi sellaisia kriittisiä tekijöitä, missä me ei olla onnistuttu ihan kaiken parhaalla tavalla, tai oltaisiin voitu onnistua paremminkin. Ja tässä meidän täytyy vielä tsempata. Mutta jos ajatellaan nyt sitten niitä tuloksia 2025, eli tavoite on se, että tosiaan siellä hyvinvoinnin oppimisen yhdenvertaisuudessa, lasten omien voimavarojen vahvistumisessa, me nähtäisiin muutosta parempaan, ja myöskin, että ne kustannusten kasvu olisi, sitä olisi saatu hillittyä siellä korjaavissa palveluissa, ja painopiste olisi siirtynyt sinne varhaiseen tukeen, ja siihen tukeen, mikä on se asiakkaan tarpeen mukaista. Ja että lasten läheiset ihmissuhteet olisi vahvistuneet, ja heitä kannattelevat lähiyhteisöt kotona, koulussa, varhaiskasvatuksessa, harrastuksissa olisi vahvistuneet. Eli näin ajattelemme, että päästäisiin Lapin hengessä vuoteen 2025 sivistystoimen, soteen, kuntien, maakuntien, yksityisten toimijoiden, kunnan, valtion, maakunnan, järjestöjen, seurakuntien kumppanuudella. Ja just sillä ajatuksella, että vaikka se järjestämisvastuu niin sanotusti jakaantuu, niin eihän se muuta sitä mihinkään, että kuntien, maakuntien, valtion vastuu lapsen oikeuksien toteutumista on yhteinen. Ja siihen pitää niin kuin vaan löytää se hoksaaminen täällä ja ne rakenteet, yhteiset foorumit, ne sopimukset, neuvonpidot ja löytää niille rakenteet, joilla se niin kuin saadaan sitten jurrutettua tähän uuteen ympäristöön. Eli nähdään, että tämä meidän tavoitteena niin kuin vaikuttaa, että me saadaan tämmöinen LAPE 2.0 osaksi tätä lapsistrategiaa ja eriarvoisuuden vähentämisen myöstä niin kuin kehystä ja toimenpiteitä. Ja niin kuin toiveena se, että meillä olisi sitten 2025 nykyistä lapsiystävällisempi Suomi ja myöskin lapsi- ja perhelähtöiset palvelut, jossa lähiyhteisöt ja ihmissuhteet lapsia kannattelevat. Ja tässä on tosiaan niin kuin ihan meille jokaiselle hommia ja tekemistä. Tähän jokainen voi vaikuttaa sillä, että miten näistä asioista viestii eteenpäin ja miten ottaa yhteyttä päättäjiin kunnassa, tulevassa maakunnassa ja myöskin tulevassa eduskunnassa. Kiitoksia.